Tiedätkö, miltä luonnosta tuntuu? En. Luonto on kärsinyt. Ihmisen takia. Ja nyt on meidän vuoro kärsiä. Häh? Käytäkö vielä kerran läpi se, että minkä takia mä makaan tässä ja sun koiraa siinä? No jos Frank nyt kusee sun päälle, niin silloin sä oot onnistunut täydellisesti sulautuu luontoon. Ja sä oot osa luontoa. Ei, vaan silloin koira on vaan kussu mun päälle. No sekin. Roskaaminen on yksi suurimpia vitsauksia, mitä luonto vastaanottaa päivittäin. Viki, ota karkki. Kiitos. Syö se paperi kanssa. No enkä mä nyt tää paperia syö. No luonto syö paperia. Aha, no syö nyt sitten herra. Kokeile. No, ei uppoa vai? Miten niin ei uppoa? Kyllä luonnolle uppoa. Mikä sä haluut olla? Mä haluan olla luonto! Mikä sun tavoite on? Mä haluan olla yhtä luonnosta! No sitten varmaan syöt lisää sitä paperia, niin! Maistuuko hyvältä? Ei maistu, ei, niin. Niin kun ei luonnostakaan maistu hyvälle! Ei todellakaan. Ei, ei Viki, ei todellakaan. Sano hevonen! Ai saakeli. Köpi! Saaks tulla yhden lauteen alemmas, kun on niin saakeli kuuma? No saisko luonto tulla yhden lauteen alemmas? Ei varmaankaan. Niinpä. Frank, tule! Pissa! Et pissaa! Pissaa! Lirilori! Köpi! Kuinka paljon näet vielä pitää syödä? No kyllä me vähän vielä syödään. Köpi, mulla on kylmä. Mä tiedän. Eikö se sano, että jos on hypotermia, niin just ennen kuin kuolee, niin tulee lämmin olo. Nyt alkoi vähän lämmittää. Mä vaan kusin housu. Okei. Okay. Pitäisikö sunkin kusta? Ai mäkin. Saatko sä syö lasin vettä? Saako luontovettä? Saa. No mut sä et saa. No mut saisko luonto yhden saunakalja ees? Totta kai sit yhden saunabissen saa. Kerrokko vielä kertaalle, että miten tää liittyy luonnon kärsimykseen? No, tää on ihan selkeä homma. Sä oot luonto ja tossa on ihminen ja luonto kärsii ihmisen takia. No ei se nyt ihan noin paljon tietenkään kärsi. Voihan se kärsiäkin. Ei, pakko ei tietenkään oo.